Elikkä mun nimi on Ilora ja olen Helsingistä. Olen 27 vuotta. Tänään on itse asiassa mun syntymäpäivä. Ja opiskelen täällä Suosissa ihmisoikeuslaki ja human rights law maisteriohjelma vuoden kestävä. Ja tykkään tosi paljon. Suossa on tosi ainutkertainen yliopisto. Ainoa mistä en tykkää on Lontoa, joka on ihan törkeän kallis kaupunki. Muuten olen viihtynyt todella hyvin.